Energiasektorilla on kriittinen rooli globaalissa ilmastonmuutoksen torjunnassa ja myös siirtymässä vähähiiliseen tulevaisuuteen. Suomella on erinomaista osaamista eri energiasektoreilla, kuten esimerkiksi jätteiden käsittelyssä, älykkäissä verkoissa, sähköautoinfrastruktuurissa, kaukolämmössä ja ylipäätänsä digitalisaatiossa kaikessa eri energiasegmenteillä. Tällä hetkellä yrityksillä on toki kullakin näitä omia tarjoamia maailmalle, mutta loppuasiakkaiden kannalta on kriittistä, että meidän yrityksemme hakeutuisivat yhteistyöhön toisten suomalaisten kanssa, eurooppalaisten toimijoiden kanssa tai globaalien pelureiden kanssa, jotta he yhdessä näiden toimijoiden kanssa kykenisivät tarjoamaan kokonaisvaltaisen ratkaisun asiakkaan ongelmiin.